Esoteerisen astrologian jatkokurssi on erilainen tapa oppia astrologiaa. Sillä toki pieni osa kurssista käytetään myöskin luennonomaiseen opiskeluun, jossa käydään läpi aspektien ja transiittien perusasiat niin kuin yleisellä tasolla. Mutta sen jälkeen alkaa välittömästi henkilökohtainen työskentely karttojen kanssa mentoreiden opastuksella. Kukaan ei jää yksin. Ja mielenkiintoista näillä kursseilla on se, että kun ihan ensimmäiset tällaiset tulkinnat on tehty, niin sen jälkeen mentoreita ei enää oikeastaan tarvita, vaan jokainen selviää täysin omilla tiedoillaan ja omilla oivalluksillaan näistä karttatulkinnoista. Ja molemmille sekä tulkittavalle että tulkitsijalle selviää joka kerta ihan uusia asioita ja mikä kaikkein mielenkiintoisinta kokonaan uudesta näkökulmasta. Eli kurssien aikana oppiminen on tehokasta siksi, että se perustuu konkreettiseen tekemiseen. Kurssi muuten on varsin leppoisa tapahtuma ja kenenkään ei tarvitse jännittää omaa tekemistä, koska kaikki sujuu suurin piirtein itsestään. Kurssin lopuksi jokainen kartta käydään läpi vielä ihan itsensä astrologin tulkitsemana, jolloin sitten vielä pääsee katsomaan, että kuinka hyvin ne omat tulkinnat sitten osuivat yksiin sen kanssa, mitä niin kuin veteraani niistä sanoo. Tähän alkeiskurssin jälkeen mulla oli aika semmoinen hämmentynyt olo, koska mä olin niin kuin ensimmäistä kertaa astrologiakurssilla. Mutta nyt mulle niin kuin kaikki ne palaset, mitä mä oon siellä alkeiskurssilla oppinut, niin ne on ruvennut ihan selkeästi, varsinkin tämän päivän aikana, niin kuin aukeamaan. On ollut erittäin hyvä kurssi ja antanut mulle ihan selkeästi sellaisia oivalluksia. Tää konkreettisesti asioita, mitä nyt kahden päivän aikana on ollut sekä aspekteista että transiiteista. Ja mulla on sellainen tunne, että vaikka olisi aloittelija tai vähän jo edistynytkin, niin jokainen on saanut tästä kyllä varmasti jotakin. Jatkolle tullaan, että jos olisi vaan jättänyt siihen ekan viikon loppuun, niin se olisi ollut vaan niin semmoinen ihan joku 10% siitä jutusta. Että kyllä niin kuin, nyt varsinkin, että muistan, että listojen kautta niin kuin, mä toivon ainakin, että itselle aukeaa enemmän vielä se juttu. Että kannatti tulla. Millainen on Kuunsolmu-kurssi? Kuunsolmu-kurssilla käsitellään elämäntehtävää, sielun suunnitelmaa, sitä, miksi me ollaan täällä ja mikä on se juttu, mikä sytyttää sydämen. Eli ihan mietitään sitä, että mikä on se kunkin oma polku. Tehdään harjoituksia, siellä on vähän erityyppisiä juttuja, vähän tämmöistä aarrekarttatyyppistä työskentelyä ja muuta toiminnallista harjoitusta, että ei jää pelkästään mikään teoriatiedon ja PowerPointin varaan, että ihan kokemuksellista hommaa. Joo, eli kuun yläsolmu on valtavan tärkeä juttu kartalla. Se on aika haasteellinen ulkopuolisen ihmisen tulkita toiselle, koska kyseessä on jotain äärettömän henkilökohtaista. Ja tämä yläsolmu kertoo siitä, mihin me ollaan menossa, mitkä on ne ominaisuudet, mikä on se suunta, johon meidän tulisi kurkottaa, tai ne ominaisuudet, jotka meidän tulisi oppia. Se on usein jotain semmoista, mitä me ei ole koskaan aikaisemmin tehty, mutta mikä innostaa ja sytyttää, vetää puoleensa hyvin voimakkaasti. Alasolmu kertoo niistä ominaisuuksista ja laaduista, joka meissä on alitajuisena valmiutena. Mä oon synnytty sen jutun kanssa, ja jos me joututaan toteuttamaan pelkästään alasolmuun liittyviä asioita meidän elämässä, niin silloin tuntuu aika pysähtyneeltä. Se on aika turvallisen tuntusta. Tän mä osaan, tässä mä oon kotona, ei tässä mä oon hyvä. Mutta silloin mikään ei etene. Eli siinä, että me lähdetään rohkeasti toteuttamaan yläsolmun edustamia asioita, niin siinä piilee se, että elämästä tulee elävää. Innostavaa. Joo, eli tämä Kuun solmut, sielun suunta -kurssi on tällainen yksipäiväinen workshop. Se on Helsingissä Katajanokalla mun toimitiloissa ja
alkaa aamu 10:00 ja kestää sitten ihan sinne 5:00 saakka. Et meillä on siinä hyvä pitkä päivä oppia ja ymmärtää sitä omaa kuun solmua.